Työ norjat sorron yöstä nouskaa. Elikkäs maalipäivää liputellaan tässä ja Persujen valivoiton kunniaksi on sit päättänyt tehdä tämmösen sodastream-juoman tehdä tässä, kun ei tuo niin Niilo oikeastaan osannut ainakaan käyttää tuommoista Niilo 22, terveisiä vaan hänelle. Loistavia ovat videoita ja jatkossakin niitä. Tuotettaiset on varsin mahtavia. Ja ajattelin näyttää, että miten tätä sodastreamia niinku tehdään. Ensin tää pullo. Ja mä nyt rullaan sen vähän tänne, miten sattuu, että nyt nää hirveästi varmasti. Pyöritellään pullo kiinni tiukkaan. Sitten vaan pannaan töräytelle. Noin, vähän kuuluu tarahdella. Nyt näkyy, että siellä on oikein... Mä en tiedä, kumpliko viittavasti. En osaa sanoa. No, kokeillaan. Mä rullaan sen pois josta vielä. No. Joo, tänään myös olisi sama kuin tässä tää vaku. Tämmönen kuin Sodastream Lemon Lime Concentrate. Tätä kyseistä vakua en oo maistanut. Kyllä melkein kaikki muut on maistettu jo. Kolat ja muut. Mut kyllä tää on sit semmonen, mikä on kiinnostunut pidemmän aikaa, kun tää oli hullulla päivillä 3.90 muistaakseni. Niin... Aattelin sitä sitten kokeilla, että miltä tää mahtaisi maistua. No niin, siinä meillä on aukissa. Tämä on tuonne suunnilleen korkilinjassa tuonne. Kaadetaan. Noin. Sitten onkin tää hankala juttu, eli pitää kaataa tänne sitä, mutta se kuohuu varmaan ihan... Se olisi kuitenkin kivasti tehtyä silleen, että tekin näet. Noin, no näet ainakin sen pullo sitten jotenkin. Jossain määrin. Kaadetaan. No olkoon, no on ihan sama. Kovisa yks luo niitä happoja, tai sitä ihan... Hapotus onnistuu sitten kuitenkin. Noin. Sinne meni kaikki sekaan. Nyt se oikein kuohuu ja kuohuu. Mut se korkki kuohuu tonne korpilammelle, mutta pyrskäis vähän vielä. Noin. No siinä meillä on spraittia maisteltavana. Maistellaan se. Kyllä on hyvä. Yllätyin itse asiassa ihan spraitin makuista. Happoja on ollut ihan turaus enemmän, mutta kyllä tänäänkin varmaan juotuksi tulee. Ja semmonen juomavinkki vielä loppu, että jos haluaa halpaa lonkeroa, josta Sodastreamin happoa ja Funlight lonkero, tai lonkero, kun mikä se nyt on, greippi mehu tiivistettä ja sotkee, ensin hapottaa veden, sit laittaa sinne mukin pohjalle suoraan, ja katsotaan tuonne sit sekaan laittaa voidaan. Sötkuseksi, mutta laittaa tuonne pohjalle sitä greippimehutiivistettä ja viinaa ensinnäkin, jotain ihan oman maan mukaan. Tapio jo kaikki YouTube-idiotit ja muut, mutta itse suosittelen tasavaltaa tai muistamisia laadukkaita merkkejä. Niin ne tänne pohjalle, täällä vissiin, tai siis ne on siellä stornistettu päälle. Ja niin me saadaan lonkeroa tehtyä ihan kotitekoisesti, eikä maksa kuin pari euroa per litra. Teen varmaan siitäkin makuvinkin joskus. Mutta eipä siitä. Ruvetaan odottaa vaalinvalvojaisiin ja kahtellaan mikä meininki on. Itään sitten Timo Soini uskoo, että se kyllä voittaa koko roskari tulee Suomen presidentiksi. Mutta juu. Näihin möyrivaisiin meininkeihin täällä.